Askartelin tässä ajankulukseni fillariin uuden etulyhdyn, kun toi aikaisempi oli tosiaan aika susi, että siinä on semmonen 2,5 volttinen halogeeni, ja se söi pattereita niin perhonasti, niin piti tehdä uusi. Eli tää on tämmönen todella vanha lamppu, minkä mä tota noin, niin kunnostin, ja mä laitan siihen ledit ja sitten tommosen Nokian BL5C-akun. Onko tuo nyt sitten 1020 mAh ja antaa 3,7 volttia ulos, eli se on just oikea volttimäärä tommosille valkoisille superkirkkaille ledeille. Ja se on, mä kolvasin ihan kylmästi suoraan akkuun kiinni, mä en tiedä onko se kauhean terveellistä, noin varmaan voi poksahtaa lämmitessään. Ja sitten mä laitoin pienen mikrokytkimen, tai tämmösen pienen kytkimen tonne, mikä mikrokytkinä, mutta tommonen snadi kuitenkin, tonne sisälle, ja sitten kolvasin kylmästi tohon kiinni toisen pään. Ja tässä ei ole mitään etuvastuksia tai vastuksia muutenkaan, koska tää ei niinku, mä en usko, että tää tarttee, koska tuo volttimäärä on suoraan sitä, mitä nää haluaa. Ja siinä on sitten kuumaliimalla vedetty kiinni tommosesta ledifikkarista sen kärkiosa. Siinä on 9 sivaletta noita ledejä, ja täältä kun katkaisijasta kääntää, niin siihen syttyy valot ja se on aika pirun kirkas. Tämän jälkeen mä laitan ton kasaan ja katon kummonen siitä tuli. Täytyy vaan jotain, mä en nyt usko, että mä vedän kuumaliimalla kiinni tuon, että varmaan jotain pehmustetta keksi, että miten, millä mä laitan ton sille, että ton akku ja hölskyt tuolla. Mut joo, tämmöstä askartelupaskartelua. No niin, siinähän toi nyt olis. Tommonen siitä tuli. Ihan jees. Paljon parempi kuin aikaisempi viritys, missä mulla oli tosiaan se halogeeni. Ja toi lähtee tosta katkaisijasta päälle ja valaisee ihan pirun hyvin. Jees. Ei siinä muuta kuin täytyy käydä iskeä vaan fillariin kiinni. Tämmöstä.